Miksi lastenlipun bussilipun hinta nousi 1,50–1,60? No, mun täytyy sanoa tähän ensin, että tämä on, ei sinällään ole HKL:n kysymys, vaan HSL, joka järjestää joukkoliikenteen ja päättää lipuhinnoista, mutta mä tunnen sitä organisaatiota, olen itse siellä ollut pari vuotta johtajana sielläkin töissä ja siltä pohjalta voin todeta, että ylipäätään nämä lipuhintojen korotukset, niin ne johtuu siitä, että kustannukset kasvavat. Ei pelkästään joukkoliikenteessä, vaan koko yhteiskunnassa niin inflaatio nostaa kustannustasoa ja niin joukkoliikenteessäkin on käynyt. Ja jostain ne kustannukset täytyy kattaa. Joukkoliikenteessä ne kustannukset katetaan niin, että puolet otetaan keskimäärin lipputuloista eli matkustajilta ja puolet tulee sitten verorahoista eli kun kaupunkilaiset maksavat veroja. Ja se on aina poliittinen päätös sitten tässä syksyllä suurin piirtein näihin aikoihin, kun poliitikot päättävät, että mitä lipun hintoja nostetaan, jotta sieltä saadaan tarvittavasti rahaa sen joukkoliikenteen järjestämiseen. Siellä mietitään, että nostetaanko aikuisten lipuhintoja vai lasten vai iäkkäiden vai opiskelijoiden ja seutulipun vai sisäisen lipun hintoja. Ja se on aina semmoinen kompromissi, missä puntaroidaan poliittisesti erilaisia intressejä. Nyt tällä kertaa se on sit johtanut siihen, että tuota lastenlipun hintaa on korotettu. Mä tuun itse Pakilasta ja mulle on ollut tosi hyödyllisenä linja 66A, bussilinja. Minkä takia se poistui tai jäi pelkästään, että se menee rautatieasemalle? Ja minkä takia sitä perustellaan Länsimetrolla, joka ei ole valmistumassa vielä vähän aikaan? No se vastasit oikeastaan itse jo hieman siihen kysymykseen. Eli se perustelu siihen on se, että kun Länsimetro aloittaa liikenteen, niin tavallaan se 66:n loppupään liikenne, eli Rautatientorilta Lauttasaareen, niin olisi ollut Länsimetron kanssa päällekkäistä liikennettä. Ja se olisi tehotonta, että siellä on sekä metro että bussi. Se kävisi aika kalliiksi, kun metro on paljon edullisempi liikenneväline järjestää liikennettä. Niin kannattaa kuljettaa matkustajat mieluummin metrolla. Sitten jää rahaa muualla kaupungissa tarjota bussiliikenteessä parempia palveluita. Mutta nyt on se ongelma tietysti, että Länsimetro ei ole vielä alkanut. Länsimetron piti aloittaa viime syksynä, mutta se myöhästyi. Se kyllä aloittaa pian, vaikka emme tiedäkään ihan tarkkaa päivää, että koska se aloittaa. Mutta kyllä tässä vielä joudutaan muutamia kuukausia sitä odottamaan. Mutta niin tämä on se perustelu, että jos kulkee raideliikenne, niin kuin metro tai juna tai ratikka, niin ihmisiä kannattaa mieluummin ohjata käyttämään sitä raideliikennettä kuin kulkemaan bussia. Okei. Viimeinen kysymys. Minkä takia nämä bussien ja metrojen ja muiden lukijat uudistettiin? Koska minun omasta mielestäni ainakin ne edelliset oli paljon käytännöllisemmät, koska niissä pääsi vain yhdellä napipainalluksella. Okei, joo. No, tämä on myös vähän sellainen kysymys, että se ei suoraan minun tontille kuulu, mutta olen asian kanssa ollut tekemisissä ja voin siitä valottaa sitä jonkin verran, että ensinnäkin tämä vanhojen matkakorttilaitteiden ja niiden lukijoiden elinkaari tuli niin kuin ikänsä päähän, eli ne oli jo sen verran vanhoja, että ne oli pakko uudistaa jollain lailla. Ja tämä oli sitten pitkä suunnitteluprosessi, että millainen uusi matkakorttijärjestelmä ja lukijalaitteet sinne oikein tulee. Ja siellä on ollut sitten puntarointia muun muassa tuosta, että tarvitaanko kaksi painallusta vai yksi painallus. Ja siellä on argumentti sitten toiseen suuntaan ollut se, että vanhassa järjestelmässä siinä on tullut vahinkoleimauksia, että ihmisiltä on pelotettu vahingossa rahaa sieltä matkakortilla, vaikka hän ei ole sitä tarkoittanutkaan. Ja tällä nyt eliminoidaan sitten sitä, mutta se on aina on argumentteja puoleen ja toiseen ja jää nähtäväksi, että oppivatko ihmiset käyttämään nyt tähän uuteen käytäntöön. Minä kyllä uskon, että tähän opitaan ja tästä uudesta matkakortista aletaan tykkää. Okei, kiitos! Kiitos!